Tänään mulle selvisi, että V90 Volvoon ei pysty vaihtamaan peräöljyä. Täällä ei ole. Yeah! Morjesta. Sitten tänään katsotaan, että onko suutarilla kenkiä, tai ainakin kengät on, mutta onko autokorjaamo yrittäjän autossa kaikki kunnossa. Ja mulla on oma auto, tommonen V90 Volvo. Mä oon ajanut sillä 2,5 vuotta, 70 000 kilometriä. Tänään sitten perehdytään, että minkälaista on tommosen V90 neliveto Volvon voimansiirto, öljyjen vaihto. Sitä varten mulla on täällä ATF 12 litraa, etuperä- ja takaperäöljyt. Sitten mulla on tietysti täällä Haldex-öljy. Ja toi Haldex-pumppu, niin tänään perehdytään siihen vähän tarkemmin. Tehdään sille niin sanottu täyshuolto. 12 litraa mulla on öljyä sen takia, koska mä ajattelin, että katsotaan minkälaista öljyä sieltä tulee pihalle ja parin kertaa huuhdellaan läpi. Se on 4 litraa täyttö. Huoltoväleistä Tonkorinen Volvo. Vaihtoehtoöljylle ei ole määritetty vaihtoväliä, paitsi jos on taksikäytössä se auto. No mulla ei ole ollut, niin tuskin on ikinä vaihdettu. Se on Biljalla Ruotsissa huollettu, mutta ei siihen ole avattu, että mitä niissä huolloissa on tehty, niin en tiedä. Ja mulle se tuli sitten Ruotsista. Jos teitä joskus kiinnostaa, että kuinka Ruotsista haetaan auto, niin tulipa nyt mieleen, että siitähän voitaisiin tehdä video. Haldex-öljy, sama juttu. Sille sen vaihdosta, no riippuu vähän mistä kysytte, mutta saattaa olla joku vaihtoväli, mutta ainakaan sitä pumpun sihtiä ei käsketä missään putsaan. Ja sitten mä näytän tänään yhden toisen jutun sitä pumpusta. Eli kun se avataan, niin mikä sitä olisi hyvä tehdä. Sitä ei varmasti tee Suomessa ihan kauhean moni tyyppi. Minä sain siihen vinkin yhdeltä tilaajalta, niin aion jatkossa tehdä sen, jos asiakas minulta niin vaatii. Jeppistä. Ihan ekaksi otetaan ilmanputseri tästä irti, koska meillä on toi laatikkoöljyn täyttö on täällä. Hyvä Volvo, on helppoa. Eli tossa mulla on täyttötulppa, T55 kanta. Mä otin ton pohjamuovi pois, mikä on näissä muuten Volvossa aika fiksusti tämmöisellä ruuveilla, helppo ottaa. Paljastui tämmönen kiusallinen vuoto, eli toi ahtoputki näköjään O-rengas tuolta vuotoa pikkusen tuolta välistä, mutta tilaanpa siihen sitten O-renkoa. Ja täällä on sitten tyhjennysproppu. Ja siitä otetaan ensin toi keskiproppu irti, sen jälkeen toi tarkistusputki jää sinne paikalleen ja sitten toi tarkistusputki ja sieltä tulee vielä loputkin pihalle, niin katsotaanpa sitten, että minkä näköistä öljyä sieltä tulee. Muuten on yllättävän kuiva ja fiksussa kunnossa kaikki. Torksi auki. Oho. No joo. Tästä ei kyllä pysty sanomaan edes, että minkä väristä sen pitäisi. Tämähän on sitten yksi vaihtoehto tämmöiseen, mihin ei oikeastaan niin kuin ikinä vaihdettu varmaan öljyä ja sitten olisi huuhtelemalla vaihtaa ne. Siitä on kahta mieltä ihmiset. Yksi, että lähtee lika liikkeelle sieltä, että ei kannata. Ja 2, että se on hyvä. Siinä ne mielipiteet on. Semmonen puhdistusaine, mitä myydään, ne on aika hyviä. Laittaa semmoisen ja huuhtelemalla vaihtaa öljyt, niin silloin saa kyllä vaihteistosta ihan uuden. Toinen vaihtoehto on tehdä tälleen, niin kuin mä nyt teen tähän omaani, että mä vaan kierrätään siellä öljyt sitten 3 kertaa läpi, niin saadaan melkein kaikki vaihdettua. Tämmöistä muuhujua sieltä tulee. Vertaillaan kohta vähän tarkemmin. Nyt niin lakkas vuotamasta, kun otin ton keskitulpan irti, niin nyt mä otan sitten vielä ton ison kuusiokolokannan tuolta auki ja otetaan loput öljyt pihalle. Jep, sitten laitetaan 4 litraa normia ATF täältä yläkautta. Joo, kyllä mä tiedän, että niinku ei siitä öljyn väristä pysty kaikkea päättelemään. Että öljyhän värjäntyy monesta eri syystä, että lämpenemisestä ja sitten
moottoriöljy sen takia, kun sinnehän aina ajautuu vähän sitä nokeesia palotapahtumasta ja kaikkea muuta. Se mikä tässä on oikeasti jännä juttu, tai mitä mä ihmettelen, niin tää vaihteisto toimii ihan niin kuin unelma. Tää ei ole kyllä oireillut vielä millään tapaa, että Aisinin laatikkohan näissä on näissä. Tän ikäisessä Volvossa 8-vaihteinen ihan oikea automaattivaihteisto. Ja on oikeasti kyllä minun mielestä hyvä vehi. Tässähän on tyyppivikoja kyllä kosoltit tässä V90. Minunkin auto niistä on kärsinyt osasta. Ja mulle joskus jo kesällä joku pyysi, että voisiko mä tehdä niistä jakson, mutta mä en ole ehtinyt, mutta mä haluan, että mä teen siitä sitten tarpeeksi laadukkaan siitä jaksosta. Maybe someday. Eli ehkä jonain päivänä. Sinne on öljyt laitettu, sitten käytellään auto käyntiin, kaikki vaihteet muutamaksi sekunniksi päälle ja lähtee silloin öljy kiertään tuolla. Ja sitten katsomaan. Kierros 2. Nyt tän sentään ja tunnistaa vaihteistoöljyksi ehkä. Ei muuta, isot ovet auki. No, on kyllä melkoinen systeemi. Tuo kulmavaihe. Ei muuta proppua tupaa ja uutta kierrosta vielä. Ainakin kerran. Ostin muuten tämmöisiä hanskoja, kun kaikilla itseään kunnioittavilla mekaanikoilla tuolla ulkomailla on tämmöiset, kun ne tekee hommia. Ne on näitäkin mulla joskus ollut. Nämä on oikeasti kyllä hyvin, näissä on tämmönen näppyläpinta. Sihihitte. 3. kierros. Ehkä viimeinen. Katsotaan minkä näköistä täältä tulee. No joo. Alkaahan se niinku jo punaisen ATF:n punaista väriä muistuttaa. Väitän, että vieläkin siellä olisi ihan syytä mutta mä otan vielä silleen, että mä tyhjän tän ja lasken tähän vielä kerran. No, tässä on ensimmäinen. Siinä ei paljon päivä paista läpi. Tässä on toinen. Ja tässä on nyt sitten 4. Niin nyt se alkaa olemaan sen näköistä, kun se olisi huuhtelukoneesta tullut pihalle. Eli ainahan siellä vähän jää värijäymään, mutta näin saatiin kotikonstein. Ja öljyä menee 16 litraa tähän vaihtoon. Saman verran sitä menisi huuhtelukoneella, tai oikeastaan sillä menisi varmaan se 18 litraa äkkiä. Että lopputulos hyvin sama. Vielä kun olisi laittanut sinne pesuaineet ennen kuin ottaa ekan kerran pihalle, niin siitähän olisi ollut ihan avotsonia. Sitten seuraavaksi se viimeinen 4 täyttö sinne ja sitten mä käytän vaihteiston kuumaksi ja sen jälkeen otetaan pohjatulppa pois ja katsotaan, että vaihteistoöljyn taso on oikea. Kuten jo perinteeksi on osoittautunut, niin mikrofoni hajoaa ainakin kerran tässä matkan aikana tai jää äänittämättä, mutta niin ei tälläkin kertaa. Tässä yritin kertoa teille sen, että vaihteisto käytetään noin 50 asteeseen. Sen voi katsoa sen tason pinnan joko testerillä tuolta tietokoneelta tai sitten sitä varten voi lainata esimerkiksi kodinhoitohuoneen kaapista tämmöistä lasten kuumemittaria, mutta tätä ei saa kertoa sitten meillä ainakaan kotona kellekään. Ja se öljyn pinta katsotaan sillä lailla, että kun se lämpötila on oikea, niin silloin avataan toi pohjatulppa, se keskimmäinen tulppa, ja niin kauan kun sitä öljyä valuu sieltä solkenaan, niin se pidetään auki, ja sitten kun se alkaa tiputtaa, niin se öljyn taso on oikea. Ja tuolta öljypohjasta mittaamalla, niin sen pystyy määrittämään. Sillä välin kun noi vaihteistoöljyt tuolla lämpenee, niin me ruvetaan perehtyyn tähän perän mysteeriin, eli peräöljyn vaihtoon. Näillähän ei ole edes tarkoitettu vaihdettavaksi ja tyhjennysproppua tällä varsinaisesti ei ole, mutta
Tosta pystyy laskemaan öljyn pihalle ja täyttö tapahtuukin sitten tuolta. Mä vaihtelen tänne perä- ja kulmavaihdeöljyt. Kulmavaihde on siis se, joka jakaa sen voiman täältä kardaanille, eli tämä näin. Ja oletan, että tuosta lasketaan pihalle ja tuolta täytetään sitten. Mutta katsotaan minkä näköistä öljyä sieltä tulee. Kuulkaa, olin väärässä. Tämähän on ihan käsittämätön juttu. Tässä on siis tää alin pultti ja sieltä ei tullut pisaraakaan öljyä. Eli se ei mene tonne öljytilaan ja tähän perään ei pysty vaihtamaan öljyä ja siis on kyllä aikamoista. Eli ollaan menty siis siihen pisteeseen, että nämä on vaihto-osia. Tämä oli minulle kyllä uutta. Kai se on ton kulmavaihteen kanssa sitten sama homma. Jännä, että tuolla on kuitenkin täyttöproppu ja tarkastuspintaa varten. Ja soittelin tuossa mentorille, niin sekään ei ollut varma, mutta sanoi, että kokeile imee tuolta. Se on vaan tosi hidasta homma. Mutta en tee sitä kyllä tänään, vaan tänään keskityn tuohon Haldex-öljyn vaihtoon. Tehdään tuosta oma jakso, kun yritetään sitten vaihtaa noin etuperä- ja takaperäöljyt tai kulmavaihde- ja peräöljyt imemällä. Ja mullahan on tämmönen kone, niin me nähdään, että minkälaista öljyä sieltä sitten tulee pihalle. Kyllä nyt tosi hyvä juttu oli sitten, että jotenkin edes vaihdettua. Mä rupean vaihtamaan noita Haldex-öljyjä nyt seuraavaksi. Se tapahtuu silleen, että mä otan tämän pumpun irti, koska tässäkään ei ole mitään tyhjennysproppua. Täyttöproppu on tuolla. Toi on täyttöproppu sitten. Samanlainen kuin Audissa on Astronicin pohjaproput. Mä otan ton pumpun tuolta käteen ja katsotaan sitten lisää siinä kohtaa. Lurahti sitten ensimmäiset desit tonne kaukaloon, mutta niin tosta kun astia palutetaan öljyä, niin pystyy näkemään, että ei nyt ihan tuoretta oo. Ja katsotaan sitten. No, tämmöstä perusmustaa. Mutta yllätyksenä niin siihti on ihan puhdas. Ja tonne ei ole jäänyt tonne pumpun pesäänkään mitään mujua hirveästi. Öljy on kyllä mustaa, mutta herää kyllä epäilys, että nämä on Ruotsissa jossain kohtaa tänne vaihdettu. Jos olette kattonut mun Skoda-huoltovideon tuolta kesältä, niin tiedätte, että mulla on tapana ottaa Haldex-pumput aina öljynvaihdon yhteydessä käteen ja puhdistaa tää siihti täältä, koska sieltä lamellikytkimistä irtoaa sitä putua, joka tukkii sitten nämä siihdit ja sen johdosta näitä pumppuja on hajonnut. Mutta tää on uusi juttu, minkä mä otan nyt jatkossa käyttöön, eli mä aion avata myös nämä sähkömoottorit täältä. Eli Haldex-pumppu, täällä on tämmönen perinteinen tasavirta sähkömoottori, eli tasasähköllä toimiva sähkömoottori. Ja sen toiminta perustuu virrallisiin johdinvyyhteihin, jotka kääntää roottoriin siellä magneettikentässä. Ja harjallisissa tasavirtamoottoreissa jatkuvan pyörimiseen tarvittava sähkövirran suunnanmuutos siellä johdinvyyhdessä saadaan aikaan pyörivien virtajohtojen kosketuspintaa pyyhkivillä grafiittiharjoilla. Ja nämä grafiittiharjat on kuluva osa, josta irtoaa sitten tämmöistä pölyä. Ja tämä pölyhän on sähköä johtava, niin ymmärrätte, että jos sitä kertyy tämmöinenkin määrä, mikä täällä jo on, niin ajautuessaan väärään paikkaan, esimerkiksi yhdistämällä käämit siellä tai maadottamalla ne väärästä kohtaa, niin syntyy oikosulku ja tämä moottori hajoaa. Eli minä sain tämän vinkin yhdeltä asiakkaalta, että kannattaa tarkistaa, hänellä oli palannut sitten tämä Haldex-pumppu, niin kannattaa tarkistaa tämä, ja minä aion jatkossa ottaa kaikki Haldex-pumput auki ja käyttää siihen pikkusen asiakkaan rahaa, että mä putsaan nämä, ja näin tästäkin saadaan varmaan hyvinkin ikuinen, tai ainakin lähes ikuinen tästä Haldex-pumpusta. No joo, semmoista oli Audin huolto. Tätä ei tarvittu tänään. Audin huolto. Se on Volvo. Semmoista oli Volvo-huolto. Ja se
kulmavaihde ja peräöljy jäi nyt vaihtamatta ja mä teen niistä varmaan jakso, yritetään nimeskellä niitä joskus myöhemmin, mutta en tänään enää alkanut tekemään sitä. Jos tykkäsit videosta, laita kanava tilaukseen ja jos sun mielestä Volvo voi tälleen huoltaa, niin ei muuta ota yhteyttä ja vehkeet tänne näin, niin tehdään samat temput sun autolla. Nähdään. Moi.